TV-uutisista hyvää iltaa. Japania on ravistanut maan historian pahin maanjäristys. Ulkoministeriö yrittää tavoittaa Japanissa olevia suomalaisia. Noin 500 on tavoitettu vasta 200. Japanin katastrofin tuhot ja uhriluvut varmentuvat vasta päivien kuluttua. Tsunamin tuhojen taloudelliset vaikutukset nousevat ainakin 100 miljardiin euroon. Japania on kohdannut maan nykyhistorian voimakkain maanjäristys. Järistys oli voimakkuudeltaan 8,9 Richterin asteikolla ja se synnytti tsunamin, joka on aiheuttanut valtavaa tuhoa. Tarkat arviot surmansa saaneiden määristä ja aineellisista menetyksistä varmistuvat kenties vasta viikon kuluttua. Järistys tapahtui tänä aamuna 7:15. Sen ensivaikutukset tuntuivat rannikon kaupunkien liikerakennuksissa. Sähköt katkeilivat ja ihmiset säntäsivät kaduille, missä ei juuri ollut sen turvallisempaa. Järjestystä seurasi tsunami, joka 7 metriä korkeana hyökyautona pyyhki tieltään kaiken, mikä eteen sattui. Järjestys tapahtui meren alla runsaan 100 kilometrin päässä rannikosta ja oli varoittanut tulostaan jo parin päivän ajan. Alueella mitattiin keskiviikosta lähtien järistyksiä, joiden voimakkuus vaihteli 5–7. Tänä aamuna laatojen välinen kitka petti ja toinen laatoista ponnahti ylös kohtalokkain seurauksin. Koska järistys tapahtui vain 20 kilometrin syvyydessä, vaikutus meren pinnalla oli nopea ja raju. Se nostatti tsunamin, joka iski ensin Japanin rannikolle ja eteni lentokoneen nopeudella kohti muita Tyynemeren maita ja saaria. Niillä se ei kuitenkaan ole aiheuttanut suurempaa vahinkoa. Mutta Japanin itärannikon kaupungeissa vaikutus oli dramaattinen. Pahimmat vauriot on kärsinyt Sendain miljoonakaupunki, jonka tuhoista ei vieläkään ole saatu ensikäden tietoja. Toistaiseksi ilmoituksia surmansa saaneista ja kadonneista on tullut pahimman tuhoalueen etelä- ja pohjoispuolelta. Maan omat viranomaisetkin voivat vain arvailla tuhojen suuruutta. 現時点では相当甚大な被害が発生をしている。そのことを前提に総力を挙げて政府として被害の救援、そして拡大の防止に向けて最大限の努力しているということを伝えさせていただきたいと思います。 Heti tsunamin iskettyä 4 miljoonalta ihmiseltä katkesivat sähköt. Alueen tietoliikenneyhteydet, tiet ja rautatiet ovat poikki. Tokion pohjoispuolella öljyn jalostamo syttyi tuleen. Valtavan palon liekit näkyivät 100 kilometrin päähän. Voimakkaita jälkijäristyksiä on päivän mittaan ollut parikymmentä ja alueen asukkaat saavat varautua levottomiin oloihin samalla kun todelliset tuhot alkavat hiljalleen paljastua. Japanin maanjäristys on aiheuttanut huolta maan ydinvoimaloista. Maan lähes 60 ydinvoimalasta 4 sulkeutui automaattisesti järistyksen takia. Tuhansia ihmisiä evakuoitiin Fukushiman ydinvoimalan lähellä, kun voimalan jäähdytysjärjestelmään tuli vika. Voimayhtiön mukaan paine yhdessä reaktorissa on noussut, mikä Jiji-uutistoimiston mukaan voi aiheuttaa riskin radioaktiivisen aineen vuodosta. Suomen säteilyturvakeskus arvioi aiemmin illalla, että tilanne on hallinnassa. Tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että tilanne on hallinnassa kaikilla laitoksilla. Sillä vaikutusalueella oli yhteensä 11 voimalaitosta käynnissä ja automaattiset suojausjärjestelmät pysäyttivät ne heti maanjäristyksen tapahtuessa aivan niin kuin on suunniteltu, että mitään välittömiä vaurioita ei tapahtunut. Niin, studiossa on nyt Katri Makkonen, entinen Aasian kirjeenvaihtajamme ja myös vuoden 2004 tsunamia raportoinut toimittajamme. Pidetään vähän yhteen. Viralliset uhriluvut ovat nyt satoja, arvailut tuhansia ja vuoden 2004 tsunamissa yli 200 000 kuollutta. Jossain tällä välillä on. Jossain tällä välillä mennään, Matti. Tosiaan maanjäristyksestä ja tsunamista on nyt kulunut semmoinen 13 tuntia kohta, mutta kuten tuossa jutussakin sanottiin, niin nyt puhutaan vasta ehkä, että satoja ruumiita on löytynyt, satoja kuolleita, mutta on erittäin vaikea tässä vaiheessa arvioida, että kuinka paljon kuolleita oikeasti on. Kun katsoo noita videoita, mitä sieltä on tullut, niin tuhohan on
aivan mieletöntä. Tietysti Japani on myös varustautunut tällaiseen tuhoon ihan eri lailla kuin ne valtiot, joihin 2004 tsunami iski ja maanjäristys iski, jotka olivat silloin Indonesia, Sri Lanka, Thaimaa. Japanin Punainen Risti olisi nyt sanonut, että he arvioivat, että uhreja on vähemmän kuin vuoden 1995 Koben maanjäristyksessä, jossa uhreja oli 5000, mutta toisaalta mitään tietoja, yhteyksiä ei näille pahimmille tuhoalueille vielä ole saatu. Niin, ja järkellä kuitenkin voi että tuho on ankara, siellä asuu kuitenkin miljoonia ihmisiä. No nyt Japanissa on yö, sähköt ovat poikki, siellä on kylmää, hyökyaalto on sekoittanut viemärivedet ja puhtaan vedet. Pelastuneillakin on ankara tilanne. Kyllä, tässähän on siis 2 katastrofia päällekkäin. Ensin maanjäristys, joka tuhosi tietysti rakennuksia, vaikka Japanissa on hyvin rakennettu rakennuskanta juuri sen takia, että vuosikymmeniä on jo ajateltu, että jossain vaiheessa Tokion lähistölle maanjäristys iskee. Mutta sitten tuli tämä tsunami ja 7-metrinen tsunami on todella iso, se on samaa suuruusluokkaa kuin mitä silloin 2004 ja siitä on tietysti erittäin vaikea pelastautua, mutta ne, jotka ovat nyt mahdollisesti sitten hengissä raunioissa tämän maanjäristyksen jäljiltä, niin heillä on kyllä erittäin vaikea yö edessä ja totta kai kaikki minuutit ja tunnit ovat näissä tilanteissa arvokkaita, mutta yöllähän ei pelastustehtäviä voida oikein suorittaa ja huomenna aamulla, johon enää Japanissa on joitain tunteja, siellähän on 7 tuntia edellä kello, niin tietysti taas lähdetään täysillä liikkeelle, mutta tiet ovat poikki, liikenneyhteydet ovat vaikeat, että myös pelastustoimet tulevat olemaan varmasti erittäin vaikeat. Ja vertailukohta on väistämättä tuo Kaakkois-Aasian tsunami, mutta silloin tragedia oli inhimillisesti kammottavan suuri. Se on suuri nytkin, mutta nyt kohteena oli aivan toisenlainen maa ja nyt nämä aineelliset tuhot, ne ovat aivan huomattavia. Kyllä tietysti, koska Japanihan on yksi maailman kehittyneempiä maita, erittäin varakas, jos vertaa maihin, joihin 2004 tuho koitui, niin samalla myös silloin aineelliset tuhot ovat valtavat, koska siellä on niin paljon kehittynyttä infrastruktuuria, hienoja rakennuksia ja talous on erittäin kovalla mallilla. Mutta niin kuin sanottiin, niin tietysti tämä inhimillinen kärsimys on se, joka nyt tässä on ensisijalla ja mietitään, että mitä tulee tapahtumaan, mutta taloudellinen vaikutus on tietysti se, että onko japanilaiset varaa koko tähän jälleenrakennukseen. Vielä ei avunpyyntöä ole muualle maailmalle lähtenyt. Kiitos, Katri. Suomen ulkoministeriö yrittää edelleen tavoittaa Japanissa olevia suomalaisia. Heitä on saatu kiinni vasta 200 ja ainakin saman verran on vielä tavoittamatta. Toistaiseksi ei ole tullut tietoon suomalaisia uhreja tai lohkaantuneita. Pahimmalla tuhoalueella on ulkoministeriön arvion mukaan vajaat 100 suomalaista. Tokiossa asuva vaihto-opiskelija Linda Mäkelä oli paikallisjunassa, kun järjestys iltapäivällä Japanin aikaa alkoi. Juna alkoi heilua ja sitten jotenkin me siitä päädyttiin siihen tilanteeseen, että on paras mikä olla tuolla laiturilla eikä junassa. Ja sitten päästiin siihen laiturille ja siinä vaiheessa kaikki alkoi heittää aivan ympärä. Sellaista autoliikettä teki silleen. Tokion teknillisessä yliopistossa työskentelevä Minni Särkkä ehti ensimmäisen järjestyksen jälkeen kävellä työpaikalleen. Sitten alkoivat jälkijäristykset. Yliopistolla on suojakypäröitä tätä varten, minkä olisi ihmisillä päästä. Ja sitten tuli järjestyksiä aika tiheään tahtiin useampi, jotka ovat selkeästi kovempia kuin ne välissä olevat pienemmät järjestykset. Ja sitten me seisottiinkin ulkona ehkä reilu tunti. Järjestysten jälkeen julkinen liikenne pysähtyi ja Tokion kadut täyttyivät vaeltavista ihmisistä, jotka pyrkivät koteihinsa kävellen ja takseilla. Infrastruktuuri täällä on aika tällä hetkellä kaauksessa, että metrot ei toimi. Taksijonat on ihan älyttömät, kun ihmiset yrittää tietenkin suurissa kaupungissa päästä hotelliinsa. Puhelimet ei toimi. Kännykkäverkot on alhaalla, ihan satunnaisia puheluita saa läpi. Paikallisten viranomaisten ohjeista ei kaikille suomalaisille ole apua. Me ei ymmärretä varsinaisesti paikallisille annetuista ohjeista mitään, että jatkuvasti näkyy ohjeita kaduilla. Paikalliset on kerääntynyt elektroniikkakauppojen eteen katsomaan uutisia, koska he ei pääse kotiin, eivätkä saa tietoa mistään muualta. Tokiota voimakkaammin järjestys tuntui Sendain kaupungissa. Siellä olevista suomalaisista yksi kertoi tekstiviestin välityksellä yöpyvänsä toimistonsa lattialla ilman sähköjä. Ulkoministeriön arvion mukaan Japanissa on kaikkiaan 500 suomalaista. Ja arvio siitä, kuinka paljon heitä on nimenomaan tuolla tuhoalueella?
Sillä suurimmalla tuhoalueella tarkkaa tietoa niistä tuhoista ei ole, mutta arviomme on, että noin 15% suomalaisista on siellä. Eli 75 suurin piirtein suomalaista. Sekä omaisia että Japanissa asuvia suomalaisia pyydetään soittamaan ulkoministeriön palvelevaan numeroon. Suomen Japanin suurlähettiläs pitää mahdollisena, että tsunamin jäljiltä löytyy myös suomalaisia uhreja. Toistaiseksi suomalaisista loukkaantuneista ei ole tietoa. Kyllä koko alueella on jonkun verran suomalaisia tai 100 isolla alueella. Että onko joku loukkaantunut siellä, niitä me ei voida arvioida, kun me ei tarkkaan tiedä, että missä kohtaa he edes siellä ovat olleet. Ei voi puutita tosin oletuksia, ettei se me olisi, mutta meillä ei ole siitä mitään tietoa, että siellä olisi loukkaantuneet. Ja Suomen Japanin suurlähettiläs Jari Gustafsson on haastattelussa TV-uutisissa kello 21.52. Japani on valmistautunut hyvin katastrofitilanteisiin. Suomen Punaisen Ristin mukaan esimerkiksi sairaalajärjestelmä ja sairaankuljetus soveltuvat hyvin tällaisiin tilanteisiin. Maailmalla ollaan kuitenkin valmiudessa auttamaan Japania, sillä lopulliset tuhot ja uhrien määrät selviävät vasta päivien kuluessa. Suomen Punaisen Ristin logistiikkakeskuksessa Tampereella koulutetaan tällä viikolla avustustyöntekijöitä eri puolilta maailmaa. Mukana on myös japanilainen Punaisen Ristin työntekijä. Uutiskuvat kotimaasta ovat pysäyttäviä. Tokion toimistosta tulleiden tietojen takia mieli kuitenkin toiveikas. Even though public transport is stopped, but many buildings are standing. So it sounds people are still calm, not panic. So we are quite fortunately. Uhrilukua ei kuitenkaan vielä tiedetä. Se selviää vasta kun aamu valkenee, tarkemmin vasta päivien kuluessa. Japanin Punainen Risti on lähettänyt 200 työntekijää Sendain alueen avustustyöntekijöiden avuksi arvioimaan lääkintäavun tarvetta ja antamaan välitöntä apua, tilapäismajoitusta, ruokaa ja vettä. SPR:n kansainvälisen avun johtajan Kalle Löövin mielestä Japani on maailman parhaiten katastrofeihin valmistautunut maa. Pelastusjärjestelmät ja valmiusvarastot ovat kunnossa. Sairaalajärjestelmä on erinomaisesti sopiva tämmöiseen toimintaan, samoin kaikki sairaankuljetus. Jos jossain hyvin pystytään toimimaan, niin Japanissa, mutta silti pitää muistaa, että tämä voima, joka on nyt liikkeellä ollut, on tavattoman suuri. 10 pelastus- ja avustusryhmät ympäri maailmaa ovat valmiudessa lähtemään japanilaisten avuksi, jos tarve vaatii. Minkä tyyppistä kansainvälistä apua Japanin kaltainen yhteiskunta tarvitsee? Se on, tämmöisessä tapauksessa olisi melko varmaan hyvin täsmällistä lääkintäapua joidenkin tiettyjen vammaprofiilien mukaan. Tarvitaan apua, jos on sairaaloita tuhoutunut näiltä rannikkoalueilta. Tässäkin tapauksessa alueelle lähetetään aluksi Japanin viranomaisten ja Punaisen Ristin kenttälääkintää ja tarvittaessa apua muualta. Toistaiseksi Japanista ei ole tullut tietoa kansainvälisen avun tarpeesta. Tyynenmeren mannerlaattojen liikkeet ovat aiheuttaneet lukuisia jälkijäristyksiä Japanin alueella. Koko viime viikon tärähdellyt maa on järissyt tämän aamuisen pääjäristyksen jälkeen jopa voimat 6,8 Richterin asteikolla. Tutkijan mielestä alue on juuri nyt poikkeuksellisen aktiivinen. Kaiken kaikkiaan tämän pääjäristyksen jälkeen on tapahtunut noin 80 järjestystä, joiden magnituudi on ollut vähintään 5,5. Tuossa 5:30 aikaan tapahtui 6,8 magnituudin järjestys, että se on tässä vajassa 10 tunnissa 80, niin siinä on noin 10 minuutin välein tapahtuu isohko järjestys. Mitä se sitten teidän näkemyksenne mukaan aiheuttaa tällä hetkellä? No tämän kokoiset järjestykset, jotka siinä nyt ovat, niin ne oikeastaan voivat aiheuttaa tämmöisiä jo aikaisemmin sen pääjärjestyksen vaurioittamien rakennusten lopullista luhistumista. Japanissa toimii runsaat 20 suomalaista yritystä. Työntekijät niissä ovat pääosin japanilaisia. Yritysten tietojen mukaan työntekijöillä ei ole hätää. Tsunamin aineelliset vahingot saattavat nousta hurjiksi. Jo nyt puhutaan yli 100 miljardista eurosta. Ja vaikutukset heijastuvat koko maailmaan. Maanjäristyksen ja tsunamin aiheuttamista tuhoista tiedetään tässä vaiheessa vain se, että ne ovat suuret. Japanissa toimivilla 20 suomalaisyrityksellä on maassa satoja työntekijöitä.
Ensitietojen mukaan heillä ei ole hätää, tosin kaikkia ei ole voitu tavoittaa. Työntekijöitä on japanilaisia, suomalaisia joitakin kymmeniä. Esimerkiksi Wärtsilällä on Tokiossa 50 työntekijää. No, tunnelmat olivat aika lailla rauhalliset. Totta kai siellä on paljon epätietoisuutta ja tämä tsunamivaroitus on päällä. Se, että mitkä vaikutukset, tulevatko jälkijäristyksiä ja näin, mutta kuitenkin he olivat varsin levollisin mielin. Suomalais-japanilaisen kauppakamarin toimitusjohtaja Tokiossa suhtautuu tilanteeseen rauhallisesti puhuttuaan muutamien yrityksien kanssa. Mä oon median kanssa puhunut, että mä uskon, että siihen yritystoimintaan nyt ainakaan näillä näkymin ei ainakaan suomalaisten yritysten toimintaan täällä vaikuta kovin suuresti, ellei nyt ne vahingot on tosiaan niin suuret, että se niin kuin rupeaa horjuttaa Japanin taloutta jollain tapaa. Käsitys vahinkojen mittaluokasta Japanissa on edelleen vähintäänkin epäselvä, mutta mittaluokka alkaa olla jo jättiluokkaa. Sitä tulee kyllä varmasti aika lailla paljon, että kymmeniä miljardeja, voi olla, että 100 miljardia menee helposti rikki siinä, mutta sitä ei todellakaan uskalla sanoa tällä hetkellä vielä. Iso lasku on siis luvassa ainakin kansainvälisille vakuutusyhtiöille. Korvaukset jakautuvat kuitenkin laajalle ja se heijastuu lopulta Pohjolan perukoille saakka. Jälleenvakuutuksen hinta nousee tällaisissa tapauksissa aina ja se sitten tavalla tai toisella tulee heijastumaan vakuutuksen hintaa myös Suomessa. Japanissa pörssi oli järjestysuutisen aikaa jo sulkeutumassa, eivätkä kurssit ehtineet romahtaa. Mutta onnettomuuden vaikutukset voivat levitä laajemmiksi energian kautta. Japani on maailman 3. suurin energian kuluttaja ja riippuvainen sen tuonnista. Nyt sen öljyjalostamo palaa ja ydinvoimaloita on suljettu. Jos Japani joutuu kasvattamaan energian tuontiaan, voivat sen vaikutukset ulottua laajalle. Japanin tapahtumat ovatkin jälleen muistutus yhteen verkottuneen maailman kääntöpuolesta. Maanjäristys oli siis Japanin kaikkien aikojen voimakkain. Eri puolilla maailmaa on ollut reilun vuoden aikana useita tuhoisia maanjäristyksiä. Edellinen viime kuussa Uudessa-Seelannissa. Uuden-Seelannin maanjäristys tapahtui lounasaikaan. Christchurchin kaupunki kärsi pahoja vaurioita. Ei kuitenkaan läheskään niin pahoja kuin Haitin pääkaupunki, joka on viime vuoden tammikuun jäljiltä edelleen raunioilla. Haitin maanjäristyksessä kuoli 200 000 ihmistä. Viime vuoden helmikuun lopulla maa järisi Chilen rannikolla ja erittäin suurella Richterin asteikolla mitattuna lähes 9 voimalla. Pelättyjä jättimäisiä hyökyaaltoja ei silloin tullut, mutta tsunamivaroitus ehdittiin antaa yli 50 maassa. Tsunami on ilmiönä tullut koko maailman tietoisuuteen 2000-luvulla. Maanjäristyksen aiheuttama tsunami Tapanin päivänä 2004 on sekä voimakkuudella että kuolonuhrien määrällä mitattuna yksi historian vakavimmista luonnonkatastrofeista. Suomea lähin vakavampi maanjäristys tapahtui toissa vuonna Italiassa. Suomen välittömässä läheisyydessä on viime vuosina ollut pieniä järistyksiä Perämerellä, Merenkurkussa ja Pohjois-Norjassa. Ja lisää tietoa Japanin maanjäristyksestä ja tsunamista löytyy myös Yle Uutisten verkkosivuilta. Sivuille päivitetään koko ajan uutta tietoa ja kuvia tuhoalueelta. Ja lyhyesti muita uutisia. Euromaiden johtajat ovat koolla Brysselissä keskustelemassa